Ja tervehdykset vielä kertaalleen Ninja Gaiden 2 läpipelailun puolelta. 60 seuraavaksi vuorossa. Semi vaikea kenttä, lähinnä sen takia täällä on näitä kenttäelementtejä, jotka piilottaa näitä vihollisia taaksensa. Uskovasti täältä tuntuu lepakoitakin löytyvän. Aina täytyy joka ikisessä luolakentässä villejä tsupattaja näinkin kovasti olla. Koitetaan suhtivillä helteillä päästä täältä kuitenkin pois. 62 ei varsinaisesti hankalempi ole, mutta jostain kumman syystä mä onnistun siellä kovasti virheitä aina tekemään. Rupee kärsimättömyys siinä kohtaa ilmeisesti näkymään. Siinä ehkä tosiaan yksi niitä harvoja kohtia, missä on tommonen jonkinlainen projektille ja ampuva viskova vihollinen sijoitettu noinkin lähelle rotkoa. Siinäkin suht mukavasti tilaa oli. Lisää pahiksia tulossa. Jälleen kerran tämä mainio biisi pyörähtää soimaan. Tämä edelleenkin harmittelee, kun haluaisin paremman melodian tähän taustalle. Täytyy opetella remiksaamaan ja tehdä oma versio tästä. Kuten sanoin, niin turhan paljon virheitä tunnun tässä kentässä tekevän. En mä tuota halua. Bossi itsessänsä on semihelppo. Itse asiassa on semmonen boss, joka me ollaan aikaisemmin nähtykin kerran. No, mutta se itse en maininnut ollenkaan se kikka siinä ykkösessä, kun mä painoin P:tä ja alas samaan aikaisesti hyppiessä. Kun mä pystyin kanselaamaan sen lyöntianimaation kokonaan, niin sitä ei enää kakkosessa ole. Jos olette ihmetelleet, miksi en oo sitä hyödyntänyt kertaakaan. Tää on pikkasen vaikeampi versio tästä näin. Lähinnä sen takia, koska tuo. Noin mitä noin ampuu, mitä ikinä noin pilvet mahtaakaan tuossa olla, niin ne tulee nyt ihan tällainen lattiatasossa. Mä olisin ykkösosassa ne pysty väistelemään ihan vaan sillä, että pysy kyykyssä. Mutta nyt mun täytyy huolehtia siitä, että mä lyön niitä. Ja jostain kumman syystä ne tuntuu toisenaan vähän huonosti. Niiden hittiboksit tuntuu välillä olevan vähän omituisia. Tai sit se on ihan tuossa melelyönnissä se vika. Jompikumpi vähän varovainen kannattaa olla. Dramaattinen juonenkäänne. Toistamisen. Thank you.
tuosta mainittu, kun ennen kuin rupeen sen enempää 7.1. puhumaan, niin tuon Changorat rupeen tiennyt alun perin, että se oli tästä näin. Nickname tuon yhden mun suosikki. Retro-podcastin juontaja käyttää Changorat nimeä. Tuohon väliin hypätään, että tosiaan 7.1. nyt sitten oikeastaan kaikki kentät tästä eteenpäin on hankalimmat kentät, mitä tähän mennessä näissä Ninja Gaideneissa on tullut vastaan. Ja kovin mielelläni olisin halunnut tuon linnun vähän eri tavalla käyttäytyvän tuolla tavalla. Aika hyvin opetellut ulkoa noitten spawnipaikat jo, mutta kyllä niitä virheitä silti tulee. Okei, tästä mennään tällain nopeasti. Lintu pois, ootella, että tuo tulee tänne. Jostain kumman syystä miekka ei toiminut. Sen komma noin, en mä näköjään saa niitä despawnattua. Ja tosiaan noitten keskelle hyppy. Mielellä olisi yhdellä lyönnillä saanut molemmat viholliset pois. Tää on nimittäin tosi ilkeitä, kun noin kerran päästään loikkimaan, niin ei sitten enää armoa sen jälkeen anna. Sen näytteni 4 pointsia vahinkoa, niistäkin jo pelkästään tuli. Siinä mielessä kakkonen on helpompi peli kuin ykkönen, että noitten joidenkin, tai oikeastaan kaikkien vihollisten tekemä vahinko on pienennetty. Ainakin kotkat ei enää tee sitä 3 vahinkoa. Harvoinpa. Niitten tekemään vahinkoon tässä sarjassa kuitenkaan kuoli, vaan oman tuohatta tulee vähän knockbackia otettua silloin, kun ei pitäisi. Koitetaan fokusaan. Mikä oli tuo itemi tuon takana? Oliko se kopio? Vielä osuisin siihen jonain päivänä. Mä kyllä tuohon seuraavan. No joo, mennään eteenpäin. Elikkä tuo täytyisi saada. Mennään nyt tällä tavalla. Toimii se tuokin. Turhia kuolemia siinä äsken, mutta mitä sitä muuta Ninja Gaidenilta odottaisi? Otetaan tuo vihollu tuolta takaa. Mennään tarpeeksi eteenpäin, että se ei spawna loputtomiin. Tuolta tulee yksi kotka. Otetaan se pois. Juostaan eteenpäin, lyödään tuotakaa. Tuolta tulee yksi kotka. Lähinnä ääneen sanon kaiken, mitä mä tässä tällä hetkellä ajattelin. Tuo on muuten... Miksi se on tuommoisessa asennossa? Tuossa pitäisi olla pikkasen tilaa. Pitäisi olla paljon keskemmällä toi vihollinen nimittäin tolppaa, kuin mitä se nyt on. No, tätä damage boostilla tuo pätkä sit. Aika jännä, ei kertaakaan tuossa. Tuossa aikaisemmin pelaatessa noin tuolla tavalla spawnannut. Se oli toi jälkimmäinenkin kärmes tuosta noin, niin oli vähän pois sijoiltaan, miten se normaalisti olisi. Lepakot alta pois. Päästään. Oi, tuosta kuti. Okei, mä yleensä on tuosta kanssa tämän Mage Boostit ottanut, mutta tyyli on vapaa. Seiska kakkonen. Tähän mennessä pelisarja hankalin kenttä. Mä haluaisin mielelläni kommentoida paljon, mutta mulla on semmonen fiilis, että mun pitäisi keskittyä aika paljon. Tuohon seinään kiinni. Otetaan alakautta tuo. Otetaan tuo alta pois. Tuohon platformiin mä olisin voinut hypätä vähän aikaisemmin. Otetaan ilmeen turvalliset strategiat käyttöön. Tulee... Ei! Tuon mä unohin. Oli vähän liian... vähän huonossa paikka. Koitetaan uudestaan. Tuosta kopioitellemme. Nuo viholliset poistuu seinään kiinni. Kiipe takas alas. Aloika ottaa se vihollinen pois. Otetaan tuo pois. Ootellaan, että tuo... Jason Voorhees vai mitä tuo nyt mahtaakaan esittää menee ohitte. Liikutan tarpeeksi vasemmalle, että tuo räjähtävä kivi tuosta noin ei tee vahinkoa. Hyppy tuosta noin.
pysähdytään tähän, odotetaan, että lepakko tulee. Siitä huolimatta onnistuun ohitse lyömään. Huhhuh. Tää on kovin tiukka. Vaikka mä ääneen muistutan itselleni, mitä pitää tehdä, niin siitä huolimatta ei kaikki meinaa onnistua. Kerrita vielä. Game over, jos tulee, niin sen onnettomuus on taas kentän alusta vaan. Ei sen enempää, ei sen vähempää. Pieni hetki vielä tuohon väliin. Tähän kohtaan kyykkyyn. Saadaan tuo kolmas, tai siis toinen kopio meistä vielä myöhemmässä vaiheessa kenttää mukaan. Me ei tarvi siitä stressata. Kykyajoitus mielellään nuo viholliset molemmat tuosta alta pois. Otetaan sitten tämä tehdä vähän eri tekniikalla. Vähän jolostrategiat. Ei tosin tarpeen olisi ollut. Tämä kohta. Varotaan päätämme. Mennään tarpeeksi oikealle, että saadaan tuo kotka tuohon noin. Despawnataan tuo vihollinen tuosta noin. Reseptataan tuo jätkä tuolta noin sen jälkeen. No, tuossa tulee yleensä vahinko otettua, mutta se on semmoista. Tuossa olisi ollut uusi kopio meistä, jos oltaisiin tarvittu. Tarpeeksi reunalle, kun kuljetaan, saadaan kotka spawnattua. Tuonne kun hypätään, niin tulee kaksi lisää. Minköön. Tuossa on healthy-teemi. Koitetaan ottaa tosta damage boostia. En onnistu. Käynnistu vielä, käytänkään tapetaan pois vaan. Oho. Aistaa. Helttiä meillä on ihan okosti vielä. Saadaan vielä yksi heltin palautus eteen tuossa kohta uudestaan. Koitetaan tuot saada vähän lähemmäksi. Mennään siitä ohitte. Nopsa hyppy ylitse. Koitetaan liikuttaa tuo vihollinen seinän sisään, että se tappaa itsensä. Mä oon tän joka ikisen hypyn tarkkuudella mitottanut tämän pelin jo. Tuosta löytyy heltti-teemi. Ootas. Tuossa olisi tuo. Tai sitten tuo. Tää on tuo mieluummin. Okei, 72, melkein täydet heltit. Ihan okosti vepön energiaa. Viimeinen boss. Peukut pystyyn, tää on varsin määlsä.
No niin, ykkösfeissi alkaa. Mitä muutamaa voin sanoa muuta kuin, että näitten tulevien bossien teema on rytmi. Elikkäs, Chakio, mitenkäkin ne laustakaan. Mulla on tapana antaa sen pyörähtää pari kierrosta ensin, että mä saan sen vähän paremmin asettumaan. Sen jälkeen ruvetaan kiipeilemään seiniä. Tämän bossin turvapaikat on kaikki reunimaiset paikat, mutta se pystyy sen tulta ampuun. Ampuu tulta siis nelin kappalein. Jokainen niistä hiukan eri aikaan, ja jokainen niistä hakeutuu sen hetkisen paikkaan, missä sä sillä hetkellä oot, kun se ampuu sen. Tavoite on, jos minä siihen osun, niin joku noista mun kopioista osuu. Koitetaan rytmikkäästi aina hypätä noitten tulipallojen välistä. Toivotaan parasta. Tämä on todella kryptinen paitti, kun tätä ekaan kertaa yritin. Mä en pitkään aikaan keksinyt alkuunkaan, miten tähän voi turvallisesti vahinkoa tehdä. Mä en oikein vieläkään tiedä. No, nyt meni osumatta. Se ei osunut muuhun kertaakaan, mutta siitä huolimatta. Joka kerta tuo fight on vähän erilainen. Niin, kakkosfeissi. Mä menen tänne vasempaan kulmaan, mä selitän äkkiä. Homman nimi, katse tonne ylöspäin jatkuvasti, miten noi pudottaa noita happoa, mitä ikinä sieltä tuleekaan. Tuo ampuu rytmillä tuolta noita kiviä. Rytmi jälleen kerran saa kuntoon, niin tämäkin kyllä onnistuu. Mutta mä joudun valitettavasti keskittyä nyt niin, että mä malta sanoakaan edes yhtään mitään. Nää kopiot tekee tästä kyllä vähän helpomman onneksi. Mutta silmät jatkuvasti kovasti tuonne päin. Jos ei itse pääse hyvään asemaan, niin kannattaa jättää kopio sinne huitamaan. Tää on aika tämmöstä hidasta tipsuttelua eestakasin. Thank you.
Huhu. Hankalin peissi ehdottomasti. Ton treenaamisen myöni todella kauemmin kuin kehtaan myöntä. Mutta yksi face vielä jäljellä. Se on näistä helpoin. Mutta me ei saada helttejä kuitenkaan takaisin yhtään. Nyt mulla oli yli puolet hellistä jäljellä. Jotenka tää pitäisi suht varmasti kaatua. Mutta jos mulla olisi vaan pari helttiä, pointsia helttiä jäljellä, niin tää olisi ollut aika ahistava. Mutta toivotaan. Ne kaksi kopiota tästä tekee helpomma. Mutta heti kun alkaa, niin kyykkyyn, että toi käsi ei osu. Ampuu suusta tuossa kulmassa. Sen jälkeen viedään yksi noista mun ninjoista tuohon noin. Jos mulla ei olisi kahta kopioa, niin mulla olisi huomattavasti vähemmän mahdollisuuksia tuota päätä vaurioittaa. Ootellaan, että räjähys loppuu, koska se tekee vahinkoa. Sen jälkeen smooth sailingia. Räiskitään vaikka meidän ninjatähtimme tuohon noin pois. Ja sen jälkeen easy peasy. Tosiaan huomattavasti helpompi, kun nuo kopiot tuolta löytyy. Ja siinä oli Ninja Gaiden 2.
pitkä loppuvideo siinä tosiaan, mutta päättyy sekin vihdoin viimein. Tosiaan, pikkasen, joo nyt tässä, varsinkin tässä nauhoitellessa, niin tuli vihdoin viimein sen lopputulokset. Kyllä mä haluan väittää, että tämä pykälän helpompi on kuin tuo Ninja Gaiden 1. Niistä syystä johtuu just, mitä tuossa mainitsin, että nuo kopioninjat tekee huomattavasti helpommaksi, varsinkin nuo hankalimmat bossit. Ja mitä paremmin aina nuo kentät oppii, että saa tosiaan nuo kopiot vietyä mukaan näin paljon weapon-energiaa, niin oikeastaan minkä tahansa bossin pystyy sitten steamrollaamaan aika helposti. Tuon viimeisenkin bossin itse asiassa, jos mä olisin sen yläviistoon ampuvan tulienergia hommannut, niin mä olisin senkin ehtinyt räiskimään ennen kuin se ehtii itse sen kummempaa vahinkoa meihin tekemään. Mutta mä varsinkin tuon viimeisen bossin halusin käytännössä rehellisin menetelmin hoita. Pointti siinä oli just, että ne kopiot, mitä mulla siinä äsken oli mukana, mä kyllä saisin ton bossin hoidettua muutenkin. Siinä on vaan huomattavasti vähemmän tilaisuuksia käydä sitä vahinkoa tekemässä. Elikkä se käytännössä nopeuttaa niitä fightteja. Ei, suoranaisesti ei tee helpommaksi, mutta epäsuorasti tekee kuitenkin helpommaksi. Nyt jotenkin täytyy näin veistellä nämä sanat. Varsin hauska tätäkin oli pelata. Molempia pelatessa oppinut vähintäänkin se, että mä nykyään tunnun aika helposti luovuttavuus tulee jotain hankalia kohtia peleissä vastaan, niin nyt sitten näitä pelatessa on joutunut ottamaan ihan erilaisen asenteen päälle, että ei tuo aina vaihtua peliä saman tien heti kun ensimmäinen game over tapahtuu, vaan yksinkertaisesti treenaa niin kauan, että selviää näistäkin haasteista. Mulla meni tähän ehkä joku, ei mulla, 5-6 tuntia mulla ehkä meni, että kolmantena iltana kohan mä olin jo onnistunut läpäisemään ilman save stateä, siis tosiaan en halua save stateä edes käyttää siinä kun näin kasuaalisti pelailen. Mutta sitten olisi tosiaan vielä Ninja Gaiden 3 jäljellä. Tätä kuvatessa niin mä en ole sitä koskaan vielä pelannut, en ole harjoitellut vielä yhtään. Jos ei seuraava viikon sisällä ole siitä videota tullut, niin se meinaa sitten, että se on niin hankala, että mä pääsin sitä läpi, tai sitten se oli niin hankala, että mä luovutin kokonaan. Jommin kummin. Toivottavasti kuitenkin onnistuu. Siinä ei ilmeisesti ole enää loputtomat kontinuet. Tosin nyttenkään meillä kummankaan näiden pelin aikana kyllä jouduttu kontinua muistaakseni käyttämään vielä kertaakaan. Niin. Olen veikka, että kun senkin saa jotenkuten opeteltua, niin eiköhän sekin sitten mene. Mutta siitä kuitenkin lisää sitten toivottavasti ehkä, kun sekin on multa kaatunut näin kameran ulkopuolella. Jos mä sen jotenkuten saan fiksusti läpäistyä järjestelmällisesti, niin kyllä mäkin sen sitten varmaankin hyvinkin pian nauhoittelen. Mutta minä kiitän seurastani jälleen kerran. Palataan toivottavasti niin ekaiden kolmosen parissa sitten ensi kerralla. Siihen asti näkemisiin.